Terve. Tulin katsoa hirvien riistapeltu. Siihen on rehukaalta kylvetty tähän. Vai ei ole ensimmäistäkään hirvin jälkeen. Nyt penkkatie. Siinä on syvää kanava, aika täynnä vettä. Se olisi kyllä vajentua, niin kestäisi paremmin talvella aijaa. Niin ei ole ensimmäistä hirveän jälkiä ollut tässä pellossa. Respon on sitten vähentynyt. Tuossa on jotakin vanahoja, vaan on tosi vanahoja jälkiä. Tämä on siellä nuolukivellä sitten. Joku käynyt pikkusen nuolasemassa. Ne on vähentynyt hirvet. Ei ole kovin hyvästi kasvanut. Vähän parempaa oli tuossa alussa. Ja on tässä tälle pikkusia pusikkoja. Siinä on harvennettua mettä. Kyllä ne tuossa kun yöpakkasia tulee, ne tulevat varmaan vähäisetkin hirvet lopsasseen nämä suuhus. En tiedä miten muualla oli hirviä, vaan täällä näkyy paikoilla aika vähän se oleva. Ja jossakin on joku tihentymä sitten. Että tuolla eteenpäin alkaa suota. Mutta eipä sen kummempia. Moro.